Jos sä matkustat jonnekin kauas ja joku siellä kysyy sulta, että mistä sä oot tullut, niin mitä sä vastaat sille? Mä kävin itse vähän aika sitten lomalla ja mä kiertelin ties kuinka monennen kerran Italiassa. Siinä sitten kun tuijottelin näitä Euroopan kuuluisimpia paikkoja ja rakennelmia, niin sen lisäksi, että surkuttelin sitä, kuinka ne on kaikki lopullisesti muuttunut mun tyylisten turistien teemapuistoiksi, niin mä ajattelin sitä, miten oudosti ne on kaikki niin hirveän tuttuja jo kaikista elokuvista ja sarjoista ja lastenohjelmista. Ihan kuin olisi jo ollut siellä aiemmin. Mutta vaikka kaikki tuntisikin jo tämän maanosan nämä kaikki kuuluisat paikat ja nerot ja saavutukset, niin kuinka moni vastaisi siihen mun alussa esittämään kysymykseen, että mä oon kotoisin Euroopasta. Kokeeko ihmiset oikeasti itsensä EU:n kansalaisiksi ja mitä se niille tarkoittaa? Niin, tuosta lomailusta innostuneena mä ajattelin katsoa tällä kartalla, että onko mulle jäänyt jotain käymättömiä paikkoja Euroopasta. Vaikka tuolla mun turistimatkalla mä koin jotain yhteenkuuluvuutta sellaiseen jonkinlaiseen niin kuin yleiseen eurooppalaisuuteen, niin en mä juurikaan ajattele, että olen EU-kansalainen. Koska sunnuntaina on eurovaalit, niin mä halusin tietää, että ajatteleeko noin kukaan muukaan. Ja tämän kysymyksen kanssa mä soitin ensimmäiseksi ulkopoliittiseen instituuttiin. Jotkut toimittajat tekee useinkin tällaisia niin sanottuja taustakeskusteluja, eli juttelee asiantuntijoiden kanssa, vaikka ei olisikaan tekemässä mitään haastattelua. Ihan vaan, että saisi tietää esimerkiksi, että mitkä kysymykset voisi pian olla pinnalla. Tässä mun tapauksessa, kun mä esittelin tämän mun arvauksen siitä, että ihmiset ei ehkä koe itseään EU-kansalaisiksi, niin mä sain kuulla, että mä oon itse asiassa ihan pihalla, että kyllä ne tuntee. Olisahan se voinut tietysti arvata, että tällaista asiaa tutkitaan jonkin verran. Mulle linkattiin tällainen raportti, johon on kerätty eurobarometrikyselyiden tuloksia, ja ilmeisesti vastanneista joku 63% määritteli itsensä tavalla tai toisella eurooppalaiseksi. Sitten taas EU-kansalaiseksi itsensä kokee noin 70% jäsenmaiden kansalaisista. Tällä perusteellahan se mun arvaus oli ihan päin persettä, koska näköjään moni sitten kokee sitä eurooppalaisuutta. No, tämän videon tarkoitus nyt ei ole argumentoida tämän asian puolesta tai vastaan, että onko se hyvä juttu, mutta mä halusin puhua jonkun kanssa siitä, että mitä tämä voisi näille ihmisille tarkoittaa. Siksi mä menin Kruunuhakaan tapaamaan Timoa, joka työkseen tutkii eurooppalaista filosofiaa ja politiikkaa Helsingin yliopiston Eurooppa-tutkimuksen keskuksessa. Että oli pieni hetki aikaa mullekin. Mun pitää vähän nostaa, koska mä oon pidempi. Näin Timo kuvaili sitä, mistä sellainen koettu yhteinen eurooppalaisuus voisi muodostua. No tuossa on varmaan yksi tapa ajatella sitä niin kuin Euroopan oman perinteen kautta. Et on tiettyjä eurooppalaisia perintöjä, kuten usko siihen, että poliittista valtaa tulee jollain tavalla jakaa tai rajoittaa, tai että demokratia on hyvä asia, tai että tieteen saavutukset on kiistattomia. Nämä on sellaisia asioita, jotka pitkälti hyväksytään eri Euroopan maissa. Toinen tapa ajatella on se, niin kuin, miten perinteisesti politiikan teoriassa monesti lähestytään poliittisten yhteisöjen muodostamista, ja se on viholliskuva. Timon mukaan esimerkiksi Venäjän nykyinen ulkopolitiikka ja vaikka Brexit on sellaisia asioita, joiden voi nähdä tiivistävän Euroopan rivejä. Tavallaan on toissijasta se, että tunteeko ihmiset olevansa eurooppalaisia, kun on selvää, että tietyt eurooppalaiset arvot, perinteet, käytännöt muokkaa niin vahvasti sitä, mitä me ajatellaan maailmasta. Mut hetkinen nyt siis, jos noin moni sanoo kokevansa itsensä eurooppalaiseksi, niin miten voi samaan aikaan olla, että se Euroopan parlamentin vaalien äänestysprosentti on ollut jatkuvasti laskussa? Että eikö tässä nyt ole joku ristiriita? Timon mukaan syytä on esim. Se, että kansallisten parlamenttien vaalit on luonnollisesti suositumpia ja se, että EU-parlamentilla on niitä selvästi vähemmän valtaa. Musta keskeinen kysymys on se, että näyttäytyykö se EU tavallaan niin kuin poliittisten intohimojen kohteena, jonkinlaisten poliittisten kamppailujen kohteena, vai onko se enemmän sellainen niin kuin kiva markkinahyödyke, josta mennään sitten nauttimaan. Vähän niin kuin mäkin käyn Alepassa, mutta mä en silti äänestä S-ryhmän vaaleissa, koska ei mulla ole sellaisia niin kuin intohimoja, en mä koe sellaista vastuuta. Niissä eurobarometreissa on myös kysytty sitä, että mitä tämä EU ihmisille tarkoittaa. Top 3 on, että se tarkoittaa rauhaa, euroa ja ensimmäisenä vapautta matkustaa, opiskella ja työskennellä missä vain EU:ssa. Timokin kiinnitti huomiota siihen, mistä esim. Nuori väestö EU:ta arvostaa. Se, mistä musta siinä on epäonnistuttu ja on epäonnistuttu pahasti, on nimenomaan tämän poliittisen ulottuvuuden puuttuminen. Että Eurooppaa myydään nuorille ennen kaikkea näiden, niin kuin, että ei tarvitse vaihtaa rahaa, ei ole roaming-maksuja, ei tarvitse näyttää passia ja kaikkia tämmöisiä niin kuin kivoja pieniä asioita. Mutta mä en usko, että ne herättää nuorissa sellaista poliittista intohimoa kuin se, että jos me puhuttaisiin ilmastosta, kun me puhuttaisiin sosiaaliturvasta.
nyt kun tämä mun matkakartta on valmis, niin mä huomaan, että mä käyn aika paljon vaan näissä pääkaupungeissa. Et esimerkiksi Ranskassa mä oon käynyt lähinnä Pariisissa, toki myös Rivieralla, sitten Englannissa vaan Lontoossa. Italia on aika hyvin hallussa. Sen mä nyt huomaan, että mulla on näköjään joku ongelma tämän Espanjan kanssa. Et siellä ei ole, mä en ole käynyt Manner-Espanjassa ikinä. Onko mä nyt sitten huono eurooppalainen? Nyt mä oon siis oppinut, että mä olin väärässä siitä, että ihmiset tuntis itseään EU-kansalaisiksi. Mutta sitten taas, kun se äänestysprosentti on kuitenkin niin alhainen, niin tiedä sitten, kuinka moni oikeasti ajattelee sitä eurooppalaisuutta vaan niin kuin tällaisten sieltä saatavien etujen kautta, eikä jonkun sellaisen yhteenkuuluvuuden tai yhteisvastuullisuuden kautta. Siinä mun selaamassa ulkopoliittisen instituutin raportissa sanottiin, ettei EU-jäsenvaltioiden välisestä luottamuksesta tai solidaarisuudesta ole ihan hirveästi aineistoa, mikä on mun mielestä vähän kummaa. Ja kun niissä EU-kyselyissä on kysytty, että onko jäsenmaat jaettujen arvojen suhteen lähellä vai kaukana toisistaan, niin ihmisten vastaukset jakautuu enemmän kuin noissa aiemmin esitellyissä kysymyksissä. No mitäs mieltä te ootte? Ai niin, jos haluatte löytää itsellenne eurovaaliehdokkaan, niin yksi tapa koittaa löytää sellainen on käyttää Kioskin vaalibottia osoitteessa vaalibotti.yle.fi. Mutta ei se pakko ole, jos ei huvit tehdä niin. Niin ja tosiaan tätä kanavaahan saa myös seurata. Ja täällä on näitä mun videoita ja Timo Korven ilmastouutiset. Molempia saa katsoa.